Moi Sauli. Moi. Miten presidentin juhlat meni? Siinä ne. Ihan hyvin. Oliko kauniita naisia? Oli ihan siellä. Olitko itse komeana? Piip. Mitä tarkoitat tuolla? Oli komeana. No. Mikä oli sykähdyttävin hetki illassa? Sen kättelen voisi siis sanoa. Oliko Sauli komea? Plus miinus. Oliko Jenni kaunis? Olihan se. Oliko hauska? Oli se ihan. Kyllä sitten toisen kerran voisi mennä. Ensi vuonna sitten. Niin, katsellaan. Kiitos Sauli. Olepa Kroatiassa. Päivä yksi. Tutustus ja saapuminen uuteen maailmaan. Jonka päällä on keskeni. Mitä helvetti ihmetteli, tää on se retki ja valoviidakko. Vetsissä on peli, kapeli mestari, kapteeni niin kuin Petteri. Mikä pingu epeli, etelänapa mantere. Perkele muuntautumiskykyinen kuin eikin mantere. Rauhanomainen nodyse ja ei sota tantere. Valloitus mielessä lainkaan. Ei sota retki, ei marssin vaan harhailu. Tarkoitus pitkästä aikaa. Uusia mantuja tarpoa metsiä toisissa tähdistöissä. Uusia valvoja, aapoja, etsiä lajeja syövereistä. Uuteen maailmaan, uusi matka suureen tuntemattomaan. Kirjo kannetaan, aika kirjoihin matkamme painetaan. Taas matkataan uuteen maailmaan, suureen se... Päivä kaksi. Rankkaa reeniä ja kunkun palvomista. Miten nukutti? Tosi hyvin. Mitä aiot tänään tehdä muuta kuin reenit? Silloin harvoin kun sattuu osuun, niin sattuu. Aika vaikea kysymys. Varmaan Jumiksen kanssa vaan katsotaan videoita ja koitetaan sumpia huomista peliä. Joko jännittää? Ei vielä, huomenna vasta. Mitä mieltä Kroatiasta? Tai Osijekista? Ihan hienon näköinen kaupunki, ainakin osittain. Huomattavan paljon komeampi kuin Kraljeva, missä oltiin viimeksi. Okei. Onko mä kova jätkä? Siis todella kova. Kiitos. No puutteet pois teet tarpeeksi kauan, mitä muut ei jaksa. Pian teet asioita, joita muut ei voittaa. Mun tää on mun hetki, jos mä päätän niin. Otan tän, otan tän. Otan tilanteen hautuun. Tää on mun hetki, tartun siihen. Ne on enemmän kuin hallussa. Se on ollut alusta asti niin. Tää on hallussa. Kunnossa, kunnossa. Mieshän on elämänsä kunnossa. Se on helppo kunnossaan, ei saa mua kiinni. Tää on hallussa. Mä pysyn liikkeessä, homma on hikistä. Tää lähtee mimmeille, jotka on tikissä. Kato, meillä päin on tykätty. Kun on kontista, näkee, et on kyykätty. Pätkääntyy, työ ei oo turhaa. Niin, tulokset laittaa turvat kiinni. Kysy tahtoo, kurii ja luonnetta. Jotain, mitä kukaan ei voi tehdä puolestas. Mahotont ei oo, hell no, ei toon. Mies kun veistos vai mies kun leivos. Itse päättää treenetit, tie se keinos. Tehtävä töit, toiko teitä ei oo. Me kovempaa kuin mitä tarvitsee.
Päivä 3. Pelipäivä. Sean Khalifa, man. Tone change. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eyed stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking. Couldn't slow down, so we had to crash it. You use plastic, we bout cash. I see some people ahead that we gon' pass, yeah. I never fear death or dying. I only fear never trying. Judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with, because it can get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it. And the same ones that I ride with be the same ones that I die with. Put it all out on the line with. If you're looking for me, you can find wit. In the new car or the crown with my new bra, that's a fine chick. Taistelu on nyt tauonnut. Vai oliko se taistelu? Taisteluhan se on aina. Miten meille kävi? Me voitettiin 3-0. Ei pelistä sen enempää. Miten muuten täällä puitteet ollut joukkueella? Viihtinyt vallan mainiosti. Hyvä halli, missä pelattiin. Hyvä hotelli, hyvät ruuat. Tämä on oikeastaan aina, mikä ei ole toiminut, niin tuo bussin aikataulu, niin kuskeen on pari kertaa myöhässä. Muuten. Mitä aiot tehdä nyt? Ajattelin mennä hotellille joukkojen kanssa ja odotellaan, että päästään syömään. Tavattiin sen verran nopeasti, että niin joudutaan vähän aikaa odottaa ruokaa. Onks mä kova jätkä? Mitä? Onks mä kova jätkä? Sinä. Kyllä. No joo. Kiitos. Moi Mikko. Sulla on hieno matkalaukku. Tää on viime reksitutu. Tää on pettämätön. Taistelu on tauonnut. Mitä meille jää käteen? Tätä ensimmäinen osaotteluvoitto. Mä huomasin, että sä teet tuota tilastoja tuolla katsomon yläosassa. Minkä takia? Eilen Jupeilla alkoi yksi jatkoroikka, niin sai kamera siihen viereen, niin se oli erittäin hyvä vaihtoehto. Oliko helpompi vai vaikeampi tehdä tilastoja sieltä? Mukavampi. Ylhäällä näkee komeasti. Tunsit kerrankin olosi pitkäksi. Oliko toi sarkasmi? Ei. Ai ja, tunsin jo. Onko mä kova jätkä? Erittäin. Kiitos. Päivä 4. Punttia ja kotio. Huomenta kulta. Huomenta. Nukuitko hyvin? Niin mäkin. Yeah. And you say Shy City, Shy City, Shy City. I'm coming home again. Do you think about me now and then? Yeah. Do you think about me now and then? 'Cause I'm coming home again. I met this girl when I was 3 years old.
years old. And what I love most, she had so much soul. She said, excuse me, little homie, I know you don't know me, but my name is Wendy and I like to blow trees. And from that point, I never blow her off. Niggas come from out of town, I like to show her off. They like to act tough, she like to tone them off and make them straighten up their hat, cause she know they soft. And when I grew up, she showed me how to go downtown. In the nighttime, my face lit up so astounding. I told her, and my heart is where she always be. She never mess with entertainers, cause they always leave. She said it felt like they walked and drove on me. Knew I was gang affiliated, got on TV and told on me. I guess that's why last winter she got so cold on me. She said, yeah, keep making that platinum and gold for me. Niin ollaan tuossa Budapestin lentokentällä kohta, niin kerroppas vähän, miten on matka mennyt. Budapest on hauskaa. Ja we zijn bijna bij het vliegveld inderdaad. Nog een klein stukje en dan twee uurtjes vliegen naar Helsinki. En dan nog een stukje in de bus en dan zijn we vannacht om een uur of drie thuis. Maar morgen een vrije dag, dus dat komt mooi uit. Joonas sanoi, että onhan tässä oltu valitsijassa matkalla pitkään aikaa ja tuota, mukava päästä Helsinkiin viileeseen ilmaan ja pääsee vähän puljuttelemaan. Semmoinen vapaa käännös. Mitenkäs tuommoinen kroatialainen ruoka, niin maistuiko se sinulle? Eten was goed. We hadden een goede kok in het hotel. En de kamers waren goed, dus het hotel was erg goed. Ja. Oli ihan maukasta, mutta olisi odottanut enemmän pehmeä jänistä ja tuota, mutta kasvikset oli hyvin. Minkälaisilla odotuksilla nyt sitten ensi viikkoon, kun Kroatian porukka tulee käymään tuolla Sastamalassa? Sun mielestä on rakken. Sastamalassa. Ja nee, het was wel heel anders. Dat is een ander type sport al wel. En er waren gewoon niet zoveel mensen. Dat is bij ons Sastamalassa altijd beter geweest. No ei, tässä on oikein kauheita mielenkiintoa ensi viikon peliä. Vastustaja oli rumia ja huonoja pelaa lentopalloa, mutta pelataan nyt väkisellä tää peli puuttuu. Viimeinen kysymys, onko mä kova jätkä? No ei, ikään kuin väisäinen, mutta mä ei tähän jätä näin. Ei, no, tämmönen ihan perus hollantilainen hissukka. Ei, kun onko mä kova jätkä? Se on järjemon. Nei, se on slapuli. Sama lopputulos, ei niinku kovuus jätkä se komentunut yhtään. Kiitos kaikista huolimatta. Pääkänään. Valepa kiittää. Ja lopuksi loppukevennykset. Moi Shud. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Kiitos. Mikä on sinun lempieläin? Pingviini. Ootko sä nähnyt täällä pingviinejä? Ei. Haluaisitko sä nähdä pingviinejä? Ei. Onko sulla oma pingviini? Ei. Tykkäätkö sä edes pingviineistä? Ei. Eli. Kuva ei näy, mutta onko sulla pissihätä? Pikkusen. Onko kova pissihätä? Kova. On. Miten kova? 1-10, niin 10.